Metsä. Tulevaisuuden ja menneisyyden aarre. Suomi on maailman metsäisimpiä maita. Maan pinta-alasta 75% on metsää. Koko ihmiskunnan historian ajan metsä on tarjonnut suojaa, lämpöä, ruokaa ja vähintäänkin materiaalia erilaisten arjen tarvekalujen valmistamiseen. Metsäteollisuuden historia alkoi 1500-luvulla ja jatkuu vielä tänäkin päivänä. Metsäteollisuus työllistää Suomessa monia kymmeniä tuhansia ihmisiä. Metsäteollisuusyrityksillä on suuri vaikutus maamme talouteen ja ihmisten hyvinvointiin. Vuosien varrella metsää on hyödynnetty muun muassa eränkäyntiin, ammattimetsästykseen, kaskiviljelyyn, laiduntamiseen, marjastukseen ja sienestämiseen. Metsästä on aina kerätty marjoja, sieniä ja monia kasveja ruuaksi. Metsät ovat avainasemassa luonnon monimuotoisuuden säilyttämisessä, veden kierrossa, monipuolisessa tuotannossa ja ympäristöpalveluissa. Puurakentamista olisi suotavaa lisätä Suomessa. Puurakentamisen ja puutuoteteollisuuden edistäminen palvelee useita tavoitteita, kuten ilmastonmuutoksen hillitsemistä, kiertotalouden edistämistä, kestävää elinkeino- ja asuntopolitiikkaa ja maaseudun elinvoimaisuutta. Puun käyttö alentaa rakentamisen hiilijalanjälkeä, kun tarkastellaan puun koko elinkaarta materiaalin valmistuksesta rakentamiseen, käyttöön ja kierrätykseen. Metsät voivatkin auttaa ilmastonmuutoksen torjumista. Metsät sitovat ja varastoivat hiilidioksidia ja ovat merkittävä hiilinielu. Metsiemme kykyyn toimia hiilivarastona ja nieluna voidaan vaikuttaa metsien uudistamisella ja oikea-aikaisilla hoitotoimenpiteillä. Ilmastonmuutosta voidaan torjua korvaamalla uusiutumattomia raaka-aineita uusiutuvilla. Metsässä kulkeminen kohentaa sekä fysiikkaa että psyykkistä terveyttä. Stressi katoaa puiden sekaan, mieli rauhoittuu hiljaisemmassa äänimaisemassa ja koko ihminen rentoutuu. Metsä tarjoaa kodin monille eliöille, kuten muurahaisille, kimalaisille, kyyhkyille, karhuille sekä hirvieläimille. Ja tietysti hyttysille. Metsä on koti monille puulajeille, kuten esimerkiksi männyille, kuusille ja pihlajalle. Metsän kasvit kykenevät fotosynteesiin. Metsä onkin luonnon oma ilmastointi. Monelle nuorelle metsä voi merkitä rauhaa arjen vilskeestä. Metsässä voikin harrastaa monia harrastuksia, kuten metsästystä, marjastusta ja sienestystä, sekä monesti metsien vieressä olevat järvet ovat hyviä kalapaikkoja. Monet harrastavat myös maastopyöräilyä metsiin tehdyillä maastoreiteillä. Valitettavasti monet ihmiset roskaavat metsiämme. Ole viisaampi, äläkä roskaa kauniita ja ainutlaatuisia metsiämme. Metsien tulevaisuus on meidän käsissämme. Arvostetaan ja suojellaan niitä yhdessä.